Minun silmäni katsovat alati Herraan, sillä hän päästää minun jalkani verkosta. Käänny minun puoleeni, armahda minua, sillä minä olen yksinäinen ja kurja. Minun sydämeni pakahtuu tuskasta. Päästä minut ahdistuksistani. Katso minun kurjuuttani ja vaivaani. Anna kaikki minun syntini anteeksi. Katso minun vihollisiani, kuinka heitä on paljon, ja he vihaavat minua väkivaltaisella vihalla. Varjele minun sieluni ja pelasta minut. Älä salli minun tulla häpeään, sillä sinuun minä turvaan. Psalmi 25, 15-20 oli tuo. Varjele minua niin kuin silmäterää. Kätke minut siipiesi suojaan. Se oli 17:8. Lähellä on Herra niitä, joilla on särjetty sydän, ja hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. 34:19. Kuinka kauan, Herra, minut yhä unhotat? Kuinka kauan kätket minulta kasvosi? Kuinka kauan minun täytyy kantaa huolia sielussani, päivät päästään murhetta sydämessäni? Kuinka kauan saa vihollinen ylvästellä minua vastaan? Katsahda tänne, vastaa minulle, Herra, minun Jumalani, valaise silmäni, etten nukkuisi kuolemaan, ettei minun viholliseni sanoisi, minä voitin hänet, etteivät ahdistajani riemuitsisi, kun minä horjun. Mutta minä turvaan sinun armoosi, riemuitkoon minun sydämeni sinun avustasi, minä veisaan Herralle, sillä hän on tehnyt minulle hyvin. 13:2-6 oli tuo äskeinen. Sitten mä otan psalmin 138, ylistys Herralle, joka täyttää lupauksensa. Daavidin virsi. Minä kiitän sinua kaikesta sydämestäni, veisaan sinun kiitostasi Jumalien edessä. Minä rukoilen sinua kumartuneena sinun pyhään temppeliisi päin ja kiitän sinun nimeäsi, sinun armosi ja totuutesi tähden, sillä sinä olet osoittanut, että sinun lupauksesi on suuri, yli kaiken, mitä sinun nimesi ilmoittaa. Sinä päivänä, jona minä huusin, sinä vastasit minulle. Sinä rohkaisit minua. Minun sieluni sai voiman. Herra, kaikki maan kuninkaat ylistävät sinua, kun kuulevat sinun suusi sanat. Ja he veisaavat Herran teistä, sillä suuri on Herran kunnia. Sillä Herra on korkea, mutta katsoo alhaiseen, ja hän tuntee ylpeän kaukaa. Vaikka minä vaellan ahdistuksen keskellä, niin sinä virvoitat minut. Sinä ojennat kätesi minun vihamiesteni vihaa vastaan, ja sinun oikea kätesi auttaa minua. Herra vie minun asiani päätökseen. Herra, sinun armosi pysyy iankaikkisesti. Älä jätä kesken kättesi työtä. Sitten mä otan psalmista 103. Mä nyt lähden lukemaan tuosta jakeesta 8 eteenpäin.
Laupias ja armahtavainen on Herra, pitkämielinen ja suuri armossa. Ei hän aina riitele eikä pidä vihaa iankaikkisesti. Ei hän tee meille syntiemme mukaan, eikä kosta meille pahain tekojemme mukaan. Sillä niin korkealla kuin taivas on maasta, niin voimallinen on hänen armonsa niitä kohtaan, jotka häntä pelkäävät. Niin kaukana kuin itä on lännestä, niin kauas hän siirtää meistä rikkomuksemme. Niin kuin isä armahtaa lapsiansa, niin Herrakin armahtaa pelkääväisiänsä. Sillä hän tietää, minkä kaltaista tekoa me olemme. Hän muistaa meidät tomuksi.